Jokainen vanhempi haluaa antaa lapselleen hyvän ja rauhallisen kodin, hyvän elämän ja tulevaisuuden. Syli on koti, jossa kaikki on hyvin ja maailma on hyvä paikka. Vauvan käyttämättömät jalat ei vielä otettu askeleita tämän maan kamaralla. Olet vielä aivan uusi, koskematon. Ja tästähän on pohjimmiltaan kyse. Elämän jatkuvuudesta, sen turvaamisesta, elämän hyvyydestä. Sinä olet osa meitä. Ehkä me ihmiskuntana ollaan vielä lapsia. Ei lapsi osaa ajatella tulevaisuutta, ennakoida, hallita omaa suuntaansa, visioida, luoda utopioita, valita tietoisesti päämääränsä. Lapsethan ovat sellaisia, he elävät tässä ja nyt, reagoivat vaan, mutta eivät osaa ajatella tulevaa. Lapsi luulee olevansa kuolematon. Ehkä ilmastonmuutos on kasvukipuja, ihmisen murrosikä lapsesta aikuiseksi. Nyt on kasvettava aikuiseksi, jos aikoo selvitä. Olemme vieraantuneita luonnosta. Kuvittelemme voivamme elää ilman sitä. Ilmastonmuutoksen edessä meidän on nöyryttävä. Kuvitelma ihmisestä luonnon herrana ja rajattomasta oikeudesta riistää on vain harhaa. Jossain kohtaa tulee raja vastaan. Luonto on eristetty omiin saarekkeisiinsa, kaistaleiksi ja natura-alueiksi, pilkkutäkeiksi ja tehotuotantoalueiksi, jotka imetään tyhjiin. Olemme ennen näkemättömän sukupuuttoaallon keskellä, kuitenkaan sitä ymmärtämättä. Mikä meidät erottaa luonnosta? Ajattelu ja tietoisuusko? Voimmeko juuri niiden kautta kokea yhteyttä luontoon? Tuntea olevansa osa suurempaa kokonaisuutta ja olla siihen yhteydessä. Olla yhtä elämän verkon kanssa, elää osana rihmastoa, josta on riippuvainen. Siinä on itsessään merkitystä, sisältöä ja rauhaa. Heitän kiviä veteen. Voinko tietää, mihin vaikutan, mihin aallot osuvat? Mikä on minun roolini tässä kokonaisuudessa? Ilmastonmuutos on seurausta yhteyksien katkeamisesta. Olemme irti elämän perustasta, luonnosta ja yhteisöistä. Vuosikymmeniä jatkunut, kasvanut ja kiihtynyt massakuluttaminen, ylieläminen, rajojen ylittäminen. Eläminen välinpitämättömänä planeettaarisista rajoista johtaa ekokatastrofiin. Ylieläminen materiassa, energiassa, kuluttamisessa, mielikuvissa, syömisessä, juomisessa, nautinnoissa. Kuluttaminen on köyhä korvike yhteyden tunteelle, eikä siitä löydy merkitystä, sisältöä tai rauhaa. Missä on maailman mieli ja merkitys? Minne minäkin olen menossa? Olenko tässä vain kuluttaja, tyhjyyden tallaaja? Pelastaako minutkin teknologia, globalisaatio, markkinatalous ja mainosmaailma? Kuluttamista on pidetty kansalaisvelvollisuutena. Voiko ostaminen olla vastuullista? Minä en näe valintojeni seurauksia. Minulle myydään valmiiksi siloteltuja mielikuvia valmista elämäntapaa. Hei, antakaa seurausten näkyä! Silloin tietäisin, mitä ostaisin ja mikä on todellinen hinta. Mitä minun pitäisi tietää? Mikä on tärkeää? Mitä oikeasti tiedämme, mitä voimme tietää? Mistä voimme silti keskustella, vaikka emme tiedekään? Mikä on tiedon merkitys? Voiko tiedon rajallisuuden tunnustaminen olla vahvuutta? Entä jos kaikki tieteenalat puhuvat vain omaa kieltään,
Kuka silloin on oikeassa? Kuka on väärässä? Millä tiedolla on merkitystä? Kuka antaa kaikille selityksen? Onko tämä totta? Kuka omistaa tiedon? Kuka valitsee, mitä tietoa nyt tarvitaan ja miten tietoa käytetään? Luodaanko tiedon avulla sellaista maailmaa, jota nyt tarvitsisimme? Minkälaista uutta tietoa tarvitsemme? Millainen merkitys tiedolla on ilmastonmuutoksen hillitsemisessä? Ilmastonmuutoksen ratkaiseminen vaatii eri tieteenalojen raja-aitojen ylittämistä. Multidisciplinaarisuus, transdisciplinaarisuus, supradisciplinaarisuus, antidisciplinaarisuus. Nyt kyseenalaistetaan tieteen perinteiset paradigmat. Tarvitaan aitoa monialaisuutta, poikkeavia näkökulmia, erilaisten ihmisten eriävien mielipiteiden ja kritiikin kestämistä. Yrityksiä ymmärtää eri tavalla. Tarvitaan eri maailmojen yhteen törmäytyksiä, uudenlaisia yhteen tulemisia, yhteyksien syntymistä eri maailmojen välillä. Täytyy uskaltaa olla tietämätön, ennen kuin voi tietää. Onko ihminen hyvä vai paha? Pahuudesta kirjoitetaan ja puhutaan enemmän kuin hyvyydestä. Pahat teot, sodat, piittaamattomuus, onnettomuudet, epäonnistumiset, eriarvoisuus, köyhyys, sairaudet, hätä ja tuho. Olemme huonojen uutisten turruttamia. Ihmisen varjo on vallannut yhteisen jaetun todellisuutemme. Kun luonnon kantokyky on rajallinen, tulee myös ihmisen rajat vastaan. Mistä minä välitän ja mistä en? Missä menee välittämiseni rajat? Nykyinen elämänmuoto on tehnyt meistä ilmastonmuutoksen aiheuttajia. Pahoja ja syntisiä. Kannamme kollektiivista häpeää siitä tilasta, johon olemme tulleet. Kauhukuvat synkästä tulevaisuudesta piirtävät kuvaa maailmasta, joka syöksyy tuhoonsa. Opimme sietämään näitä ihmisyyden varjoja, elämään niiden kanssa ja niistä huolimatta. Ilmastonmuutos on yksi varjo yllämme. Voiko ihmiskunta kohdata varjonsa ja muuttua? Vaipuako epätoivoon vai uskoako ihmiseen? Mitä on ihmisyys? Mitä on olla ihminen? Onko ihminen kuin Jumalan kuva, jolla on kyky luoda todellisuutta? Vai onko ihminen vain marionettinukke, jota ulkopuoliset olosuhteet ohjailevat, jolla on vain rajallisesti vaikutusvaltaa? Onko ihmiskunnan kohtalo ennalta määrätty vai kokonaan meidän omissa käsissämme? Kenen näytelmä tämä on? Ketkä ovat pääosissa? Olenko vain sivustakatsoja? Vai onko minulla tässä rooli? Minkälainen rooli minulla on? Kuka määrittelee minun roolini? Seisonko oman roolini takana? Uskallanko astua näyttämölle ja ottaa tilaa? Voinko minä olla se, joka kertoo, mitä seuraavaksi tapahtuu? Ilmastonmuutos haastaa meistä jokaisen ottamaan aktiivisen roolin. Jokainen on osallinen. Jokainen on vaikuttaja. Ja lava on vapaa. Raha ratkaisee, sanotaan. Onko ilmastonmuutos ratkaistavissa rahalla? Kenellä on rahaa ja sitä kautta myös valtaa vaikuttaa? Onko meillä varaa suojella luontoa? Vai onko meillä varaa olla suojelematta?
Onko meillä tarpeeksi rahaa tarvittavien ratkaisujen tekemiseen ja niiden toteuttamiseen? Onko meillä varaa olla investoimatta ratkaisuihin? Kuka maksaa ilmastonmuutoksen seurauksista aiheutuvat kulut? Raha motivoi ja luo edellytyksiä. Raha määrittelee, mihin suuntaamme ajatusta ja energiaa. Raha ratkaisee. Täytyykö ilmastonmuutoksen torjumisesta tulla tuottoisa bisnes, jotta siinä voidaan onnistua? Kun paine ratkaista ongelmia on suuri, syntyy uusia ratkaisuja, uutta teknologiaa ja liiketoimintaa. Mutta osa ihmisistä hyötyy siitä, että olosuhteet pysyisivät samanlaisina, eikä muutosta haluta nähdä. Voidaanko ilmastonmuutosta ratkaista ilman, että muutamme suhdettamme talouskasvuun? Miten meidän tulisi kehittää liiketoimintaa, jotta se olisi kestävää? Millaista on hyvinvointi, joka ei enää perustu jatkuvan kasvun tavoitteluun? Onko aineetonta kasvua olemassa? Millainen on talousjärjestelmä, joka on ekologisesti kestävä ja tavoittelee kaikkien ihmisten hyvinvointia? Entä jos kaikki olisi mahdollista? Entä jos ihmiset olisivat hyviä? Jos maailma olisi hyvä paikka elää kaikki? Todellisuus rakentuu uskomuksille. Millainen voisi olla utopia kestävästä yhteiskunnasta? Miten kestävä yhteiskunta voisi toimia? Miten ihmiset voisivat tavoitella onnellisuutta muuten kuin kuluttamalla? Millainen on maailma, kun ilmastonmuutos on ratkaistu? Kuvittele.